hauskasta asiasta, mistä haluat tehdä videopostauksen. Me lähdemme sinne Viromäelle kissoihin. Hehe. Tiedä. Ja nyt me ollaan tallilla. Me lähdettiin. Facebook. Hiä. Oota! Kallu on riippuvainen. Joo. Mitä Place on? Me ollaan nyt kisapaikalla ja Ansku menee kohta kyytiin ja sitten sillä alkaa 40 verkka. Ja sitten niin. Annalla on tosi semmoinen vaaleanpunainen huopo. Oikeesti. Niin. Sit rauhassa. Joku muu saa sit kuvaa uusina ja sitä päätyy sinne. Ei mitään, rauhassa vaan loppuun, tulee hyvä. Eteen vaan. Hyvä. Kerro, poika. Sinisen fliissit on Jorma. Nanna oli ihan hyvä, paitsi vähän niinku siinä sarjalla meni vähän askeleet sekaisin ja sitten Olet erittäin viisaan näköinen jännää. hamsteri. Nanna on ihan super, tulee hyvä esteponi.